Already. Already. Yes, already come. Already. Yeah. No more. Thank you.
Adorno Bar. Tuolla se saa. Sulla on kapeet rattaat. Ei saa. Pumppu ottaa. Voi perkele. On niin vitun kuuma eikä oo tota lippalakkia. Mitä sä hietoi? Ei saatana koko kapeet rappu. มังคุดตาลเดือนนี้มังคุดสวยมังคุดหวานครับเอามังคุดสวยมังคุดหวานครับคุณพี่ขายสักกิโลร้อยพี่มังคุดกิโลร้อยไอ้สักกิโลร้อยเดียวพี่เงาะมังคุดหวานหวานจ้าวันนี้เงาะลูกใหญ่ครับมังคุดไตเดือนนี้ครับคุณพี่สี่กิโลร้อยจ้าครับสี่กิโลร้อย Oi saatana, talon kuuma. Auringonpaiste ottaa suoraan kaljuun, vittu. Mä heitän henkeä. Elefantti housut satoa.
kanessa. Lord Ganesha. Paljon kelloa. Kaljaa jos ostaa, niin 13:51. Dee Pass Master Man, you're a fan. Buddy, no credit card. Huh? Minimum 200 baht. Minimum, okay. Satapatia on limitti. Ei saa käyttää korttia.
Sen näköistä sakkia, että ne rullaa kohta, mutta täällä. Lähdetään tänne seikkailemaan. Seikkailee tänne nää. Oho. Joku ja yöpaikko se. Noin. Parturit on. Lippalakki täytyy ostaa, tuo on niin kuuma, räjähtää pää. Voi perkele. Otto ihmistä. 100 baht for 1 shirt, welcome. Kiivare pikkokkas. Otetaan tölkki taskuun. Thank you.
How much? 180. One? 180. 180, okay. $180. You want teddy bears? No, I put it in my head. Thank you. Alle vitosen tämän. Suoraan ottaa tuo kalju tuo. Täällä vaan tulee mopoja. Mopoja tulee. Raukkoja. Tällä kaverilla on vähän pienempi käsi. Onkin tuolla, että meni joku lau. Ja siinä katuu.
Joskus ollut joku ostoskeskus, mutta ei ole enää. Oi, oi, oi. Ostoskeskus on kuollut. Siinä viimeinen myyjä vielä myy teepaita. Satasella. Saattaa olla teepaat. Jotain se huutelee siellä. Ei noin XL:n paidat mulle sovi. Kerjäläinen tuli eri juulla. Ei pääse mihin. Tekomulkkuja. Tekomulkkuja ja pilluja. Kuspari sukki. สวัสดีค่ะตาค่ะจ้าค่ะพวกเราสองคนในรายการกลับวินเดย์ค่ะใช่แล้วค่ะเราสองคนอยู่ในกันแบบนี้นะคะพร้อมค่ะคุณผู้ฟังไปซึ้งกับตัวท็อปของอีกย่านเด็ดค่ะน้องสาวน้องชอยฝ่ายตัวผมมุกหมดให้เดี๋ยวดีเดือบ Oh yeah. Ei ole tota flunssa, mutta joku saaste. Saastetta. Tää on vittu käsi ihan niin kuin saunassa. Hattukauppias olisi. Mites pitäisi? ร้านอยู่ตรงข้ามกับตึกพีเกอรี่โทร02258017035หรือสามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์ของทางร้านนี้ได้เลยค่ะโฆษณาเป็นผู้ของร้านนะคะแล้วไม่มาที่ไม่ได้มาใช้สัมปันหรือว่าฝากไม่ถึงนะคะสุดตั้งหากที่ไม่ได้ติดต่อเสียงจากเราสองคนค่ะโลกสื่อจะไม่อยากฟังนะคะ
aika kuumottavaa. On aika paljon näitä intialaisia. Kaikki 50 patia tuo. Vittu kun saunassa oli. Täällä on niin kuuma. Tiedä vittu mikä tääkin paikka. Ihme. Ratunamin markkinoilla olla minulle mitään. Mulla on Novotel Hotel. GoPro-akku käy kyllä kuumilla nyt. Kamera kuumenee kyllä nyt tosi. Mikäs akka tässä on? Nokkahuilun soittoja. Puukko kädessä. Erikoisen näköinen tuolla. Thank you.
Mari Hotelli. Täitä. Terve. Parkkukau. Ei saa tämän matan ajaksi. Ei täällä mulla mitään. Täällä on aika viileitä. Kaskuvarkaiden paradis. Kaksaksalla. Hallo. Thank you.
Tässä on tuo rasvapannu nyt. Katkuu. Katkua ne alkaa iskeä. Mitä helvettiä? Kau harus ke itu, dokter kulit itu. Ihme katkua täällä. On täällä porukka. Vettä varmaan pitäisi juoda, ettei olla huippaama. Eilen en juonutkaan vettä, niin lähti melkein taju. Nestevajaus. Thank you.
hukkuu. Oi perkele. Tai itämaisia herkkuja. Mikähän mä nyt tympyrän? Okei, look like I had to look at. Okay. Ihme lihoja. Tullu ei. Hyvä haju, vaikka kauhealta jotkut asiat näyttää. Jackfruit. Painava. Epämääräisen näköistä porukkaa. Tässäkin tää kaveri tulee. Pujahtaa kyllä käsi taas. Mitä on kaikki täällä? Ai helvetti, mitä se? Mitä se heitteli tää?
jet the key to it. Yeah. Tulee tuk-tukki päälle. Siellä on jäävi.